hyvän näköinen välintulo, mutta pallo pomppaa Blaise Matuidille. Matuidi voittaa yhden miehen, tulee hyvällä vauhdilla. Pelaa pallo laitaa Lavetsille, Ibrahimovic. Lukas on hyökkäyksessä mukana. Lukas saa pallon itselleen, lataa ja lataa PSG 1-0 johtoon. Kutserin riski kostautuu. Vasta hyökkäyssä Blaise Matuidin kautta. Lavetsi pelaa keskelle Ibrahimovicille ja Lukas Moura iskee tämän kauden toisen maalinsa. Onnistui maalinteossa myös Malmötä vastaan ja PSG ottaa 1-0 johdon. Blaise Matuidin hyvä taistelu ja pallon riisto omalla alueella. Ehtii levittää hyvin Lavetsille. Tämä jatkaa Zlatan Ibrahimovicille. Lukas Moura ottaa pallon itselleen. Ismaili on aivan siinä vieressä. Ei tee kuitenkaan mitään, kun Lukas pienellä siirrolla saa oikean jalan vapaaksi ja sijoittaa pallon tarkasti aivan tolpan juureen. Ja lukemat PSG:lle 1-0, kun reilut 10 minuuttia on ottelun toista puoliaikaa pelattu. Viides Manchester City Mönchengladbach 1-2 ja Sevilla Juventus 0-0. Matuidi kaukolaukaus. Konivalotski on vaikeuksissa, mutta pystyy torjumaan Kulmuniksi. Ja nyt alkaa olla sellaisia merkkejä, että nyt uskalletaan jo laukua, nyt uskalletaan pelata. Nyt rentoudutaan. Avauspuoliskolla oli vielä vähän väkinäistä enemmänkin sen takia, kun ottelussa ei sitä panosta ollut. Ja sen mukaan, kun Real Madrid on mättänyt palloja Malmön verkkoon ton Kanivalotskille, joka ei ehkä välttämättä ole ihan ideaalipaikassa sijoittumisensa suhteen, mutta ei ole missään nimessä maalivahdin maali. Ei todellakaan. Lavetsi! 2-0 on lähellä. Zlatan tarjoilee ja Lavetsi yrittää, mutta ei pysty iskemään vielä kauden ensimmäistä maaliaan Mestarien liigassa. Ezequiel Lavetsi on tällä kaudella tehnyt 2 maalia Ranskan liigaan. Zlatan Ibrahimovic on Ranskan liigassa 12 otteluun iskenyt yhtärissa, mutta C-saarilla liikkuu niin paljon puhuja, että kuitenkin jokainen maailman pelaaja on joku brittiseuran kiikarissa. Ja jos on vähän isompikin nimi, niin silloin ollaan jokaisen brittiseuran kiikarissa. Serna, hyvä laukko, Kaikun on komea yritys ja Eduardo liukuu palloon vain aavistuksen myöhässä. Tyson kääntää puoliskon. Sernaan suora yritys. Ei ole sinänsä laukauksessa mitään muuta vikaa kuin, että se menee reippaasti ohi. Eduardo yrittää päästä vielä liukuu tilanteeseen, mutta on se muuta kuin sen, että Paris Saint-Germain on parempi joukkue tekemään maaleja. Nyt on sitten Ibrahimovicin paikka numero 2 ja 2-0 kotijoukkue. 2-0 makaa maalitehtailuaan. Nizzaa vastaan Ranskan liigan ottelussa 2 osumaa. Ismaili häviää pääkamppailun ja Rakitski ei ehdi millään juoksukilpailussa Ibrahimovicia vastaan ja etukulmassa on valtava määrä tilaa. Lukas puskee ja Ibrahimovic ratkaisee. Liian myöhään lähtee Konivalotski vastaan ja Ibrahimovicille jää todella paljon tilaa sijoittaa pallo etukulmaan. Katse ylös sen jälkeen palloon ja 2-0